Odotuksiin nähdä pikkusen pehmeäksi jäi. Syyt löytyy ihan sen ytimen ulkopuolelta, eli jos katsoo niitä sähkötuotannon speksejä ja sitten myyntihintoja, niin ne meni ihan odotuksiin meidän nähden. Mutta sitten kaukolämpö ilmeisesti Generationissa tappiolla poikkeuksellista tälle Q4:lle, kun yleensä talvella lämpöä tarvitaan. Meripori, muut tällaiset niin kuin sivuroolissa olevat, niin tappiolla. Ja sitä kautta Q4 tulos pettymys. Osinko kuitenkin muhkee, tase isossa kuvassa kunnossa, näkymät aika lailla ennallaan, mutta sillä se sähköhinta tietenkin ikävästi laskenut taas tässä viime aikoina. Mutta ei suurempaa dramatiikkaa, mennään eteenpäin.